Morjesta pöytää vaan kaikille, elokuun puolelle ollaan selvitty ja katsotaan nyt mitä tää kuukausi tuo tullessa. Meillä on 2 kuukautta nyt ollut verkkokauppa nimeltään bulju.fi pystyssä, käydään lyhykäisyydessään läpitte täällä kakkoskanavalla, että miten homma on lähtenyt liikenteeseen. Sillä mä haluaisin, niin kun, että tänne jäisi tavallaan internetinkin ihmeellisen maailmaan jonkinlainen muistikuva siitä, että mistä tää homma on lähtenyt. Että jos joskus tämä kasvaa vähän isommaksi tai sitten jos tulee jotain muuta tähän matkan varrella eteen, niin kuitenkin joka tapauksessa kiva muistella välillä sitten niin menneitäkin. Eli juu, ollaan siis täällä mun hallilla ja hallilta löytyi tämmönen niin nurkkahuone, missä oli hyllyjä, mutta täällä ei ollut mitään muuta. Niin mä ajattelin, että tännehän tämä varasto mahtuu. Toi tuli rakennettua tuossa toukokuun loppupuolella heti Rooman reissun jälkeen oikeastaan. Nämä tavarat tänne tilattiin, eli tosta lähdettiin liikenteeseen, siihen saatiin se alkuvarasto, ja sitten aika nopeasti huomattiin, että selkeästi kysyntää varaosille on, niin laajennettiin sitten tänne niin kuin nurkkaukseen. Renkaita nyt tulee koko ajan pikkuhiljaa lisää vähän testimyyntiin, ei ole ollut mitään kauheita hittejä, ainakaan ne ohjaustangotkin odotellut parempia päiviä, mutta täällä on kyllä jotain tuotteita, mitä on mennyt tosi hyvin, eli esimerkiksi PVn sekä Mankin varaosat menee kuin kuumille kiville. Uusia tuotteita, mitä meillä on, niin värikkäitä letkuja, löytyy mustavalkoinen, pinkki, vihreä, punainen, sininen, mitä näitä on kaikkea. Lisävärejä on tulossa, violetti ja oranssi ja kaikki on tilattu. Vilkkuja on paljon, minivilkut on ollut aika suosittuja. Sitten täällä on totta kai näitä ihan perusvilkkujakin, niitä on ihan hyvin. Täällä on tämmöisiä takavaloja, mistä löytyy samasta myös vilkut. Ja yksi hittituote, mikä on ollut, niin on ollut tämmöinen pieni, punainen, e-hyväksytty takavalo. Näitä samoja löytyy sitten myös niin kuin valkoisena, mutta jostain syystä tuo punainen on ollut paljon suositumpi, vaikka itse olisin veikannut jotain muuta. Täältä löytyy sitten vähän lisää osia. Tänään tuli uutuutena 72cc sylinterisarjat Mankiin ja sitten 72-86cc sylinterin kannet. Eli ne löytyy suoraan sitä etusivulta. Ne tuli myyntiin ja tietenkään ei tieliikennekäyttöä, mutta jos haluaa sulle tulla alueen rakentaa mopo, niin siitähän se löytyy. Derbyjen rattaita on vähän. Sitten täällä on tämmöinen skootteri osio. Mä en tiedä, meiltä ei varmaan vielä kukaan tilannut ikinä skootteriosia, eli se ei nyt ei oikein lähtenyt, mutta ainakin meillä on se puoli. Nyt tarjota AM6 palikkaa lähtee tasaisen tahtiin, sitten derbyosia lähtee jonkin verran. Just lähti yksi staattoripostiin. Täällä on sitten parempia päiviä odottelemassa. On 7.4. Italkitti sylinterisarjaa AM6. Ja sitten on Top Racingin kampiakselia ja muuta. Aika herkkuu osaa, mutta noin tietenkin alkuun vähän vaikea saada tommosia niin kuin viritysosia ja muuta valikoimiin, koska niin se on aika monen investointi ottaa ne seisomaan tuohon hyllyyn, mutta kyllä mä luulen, että niistä vielä kaupat saadaan tehtyä. Mutta joka tapauksessa tuotteet, mitä myydään eniten, niin on varmaan Mankin ketjut ja rattaat, sitten grippejä menee tosi hyvin, Sigmat on tosi suosittuja ja sitten myös alakauttaiset peilit, ne on ollut hittituote. Mennään katsomaan nyt seuraavaksi tuohon, mun pitäisi vähän pari pakettia tuosta pakkaalle, käydään katsomaan vähän miten se homma hoituu. Pakkauspöydän ääressäkin tapahtuu, eli tässä nyt lähtee aika isoki tilaus, kiitokset vaan. Eli tosiaan jokaisen tilauksen lähtee mukaan kiitoskortti, sit tarroja vähän kaiken näköistä. Me tykätään niin kuin panostaa tämmöiseen niin kuin viimeistelyyn ja tarrat on aina mukavia. Eli tänne lähtee aika paljon tavaraa tähän yhteen tilaukseen. Todennäköisesti johonkin Mankiin on menossa, eli vähän vilkkuja. Sitten on bensaletkuu, takavaloa, tuuninkipolinta. Ja ollaan huomattu, että tuuninkituotteet menee tosi hyvin ja ne on vähän niin kuin koko ajan loppuvarastosta. Eli niitä pitäisi tilaa nyt sitten syksyä ajatellen tosi iso erä. Esimerkiksi näitä punaisia vaihepolkimia meinaan kaikkea, kun ei uskalla ottaa isoa määrää nyt alkuun testiin. Niin sitten käy valitettavasti väliin niin, että osa tuotteista loppuu. Esimerkiksi noi mini-takavalot, ne on ollut hittejä. Joka tapauksessa tähän tulee vielä toinen paperi tästä päälle, että noi ei koliset tuo liikaa. Sen jälkeen sitten vaan tuolla teippipyssyllä vaan teippi tähän päälle ja osoitekortti ja tarra kylkeä ja postiin. Voisin sanoa, että oli ihan sillain hyvä viikonloppu, että tämän verran nyt tullut tilauksiin. Iso kiitos kaikille. Päästiin toisin sanoen myös heinäkuun myyntitavoitteisiin, eli kesäkuu oli parempi kuin odotettiin, heinäkuu oli parempi kuin odotettiin, elokuun ensimmäinen päivä on ollut parempi kuin odotettiin, eli siinä mielessä aika hyvällä teemalla ollaan lähdössä eteenpäin, eli toisin sanoen, jos ootte mopon osia vailla, niin käykää ihmeessä kirjoittamassa Googleen bulju.fi, käykää tsekkailla, löytyisikö sieltä yhtään mitään. Mä lähden viemään paketteja postille, tää oli tällainen video tällä kertaa. Ihan mukava vähän tänne YouTubeenkin kakkoskanavalle jättää tämmönen merkintä historiaan, että miten sitä on tullutkaan tehtyä. Ja kyllä, joku varmaan huomauttaa, että pitäisi toi pöytä siivota, mä oon ihan samaa mieltä. Mutta todennäköisesti tätä vähän laajennetaan hallilla tätä pakkailutilaa, koska tilauksia näyttäisi tulevan koko ajan enemmän ja enemmän, eli sen mielessä ollaan optimistisia, että homma tästä lähtee kasvamaan. Eli toisin sanoen toivotaan parasta, pelätään pahinta. Mun nimi on tosiaan Juhi Räsin, tää oli tämmönen lyhytmuotoinen video, että miten bulilla on nyt pari kuukautta mennyt ja hyvältä näyttää toistaiseksi. Kiitti ja kuitti.